Hyvät katsojat, tervetuloa Viihdepartin pariin. Meillä on täällä tänään tentattavana mies, joka ei esittelyjä kaipaa. Ensiksi hänestä tuli Suomen elokuvatähtien kermaa, muun muassa elokuvilla Kakolan mies ja Tuntematon sotilas 2. Tämä ei kuitenkaan ollut hänelle tarpeeksi, vaan hän lähti rennyn jalanjäljissä Hollywoodiin, jossa hän löi itsensä koko maailman tietoisuuteen toiminta-elokuvissa Tappava isku 1 ja 2 ja Ninja New Yorkissa. Hän on meillä täällä tänään. Tervetuloa, Nick Nemesis. Tämä on harvinaista herkkua nähdä sinua täällä Suomessa. Pitääkö paikkaansa, että olet käynyt täällä sen jälkeen, kun 6 vuotta sitten lähdit Amerikkaan? Vittu talan tylsä. Ihan niin kuin kirjastossa olisi ihan oikeasti. Aivan. Uusin leffasi Love and Plastic Explosives on juuri saatu kuvattua ja se saa maailman ensi-iltansa ensi kesänä. Mitkä ovat fiilikset ja voitko kertoa siitä hieman? Tuossa uusimmassa leffassa mä sitten esitän Jason Stormia, joka menee pelastamaan rikkaan ärsyttävää kakaraa. Ja siinä sivussa mä annan sen pari mimmiä ja tapan niin vitusti rättipäitä. Kaikki pilvet on mennyt, ei meillä ole mitään! Me tarvitaan Pirja! Me tarvitaan Pirja! Palataanko hetkeksi suomalaisiin esikoiselokuviisi? Hän iskeytyi yhdessä yössä koko Suomen tietoisuuteen elokuvalla Kakolan mies, jossa näyttelitte sivuosaa, mutta varastittekin Rikun roolissa oikein suvereenisti huomion Samuli Edelmanilta ja Pirkka-Pekka Peteliukselta. Kyseinen leffa, hän oli yksi paskapökälä, että ei sitä katoa Erkkikä. Mutta seuraavassa leffassasi olittekin sitten jo pääosassa. Tuntematon sotilas 2 rikkoi kaikki Suomen ennätykset ja siitä tuli jopa alkuperäistä Tuntematonta suositumpi elokuva katsojien ja kriitikoiden parissa. Ei sitä leffasta olisi tullut ikinä niin hyvää, jos en mä ja mun manager olisi puututtu asiaan. Nehän yritti tehdä jotain sotaa jälkeistä shokkidraamaa, missä rakennetaan Suomea uudestaan. Pasifistista paskaa. Kuka tuommoista jaksaa? Mä sanoin tuolle ohjaajalle ja tuottajalle, hei, nyt me mennään rymisten Venäjälle, tapetaan kaikki vitun ryssät ja puuttuu. Ja saatana, siitä tuli hyvä. Siitä tuli paras. No, oletko sitten ajatellut vielä joskus kuvaavasi suomalaista filmiä? Esimerkiksi kokeilla kynsiäsi taas raavan parissa, niin kuin ensimmäisessä elokuvassasi Porkkanakellarin mies. Huomenta, herra Porkkana. Tänäänhän on todellakin kaunis aamu. Kyllä. Mitä me tänään tehdään, herra Porkkana? Suomessahan tehdään ihan vitun paska. Ei Suomessa osata tehdä elokuvaa. Täällä ei osata tehdä edes komedioita. Esimerkiksi Yksin baarissa 1, Yksin baarissa 2, Eksynyt Tallinnassa, jossa meikäläinen on kummassakin pääosassa aivan loistava, siis niin kuin täydellistä. Ei Suomessa osata tehdä elokuvaa. Miksi mä puhun tästä? Mua alkaa kyllästyttää tämä haastattelu pikkuhiljaa. Mä tiedän sen, että miten hyvä mä oon, ja siis mun arvo on 50 miljoonaa dollaria per elokuva. Mutta se ei riitä. Mä haluan enemmän. Mä haluan paljon, paljon enemmän. Joo. Kyllä se sopii. No English. Me ollaan nyt Suomessa. Mä oon Suomessa nytten, joten puhutaan suomea, joko. Kyllä se käy. Sopii. Sano Conanille ja Lettermanille joo. Lukasille ei. En mä halua olla Yoda. En.
Joo, mä tiedän 50. Joo, joo. Hei, nyt on semmonen homma, että mä oon nyt lomalla 2 viikkoa, joko. 2 fucking viikkoa. 2 fucking weeks. Joo, mä oon lomalla. Moi moi. Moi moi. Joo, joo. Bye bye. Niin jumalauta. 2 viikkoa! Mitä? Vittu saatana, fuck! Saatana! Vittu! Hei! Me vittuun mun laiturilta! Kuuliksä, me vittuun mun laiturilta! Jahas. Vittu. Jahas. Mitä vittua? Vittu sä lähit. Sä oot? Mikä vittu, hä? Mä en tiedä, mikä vittu sä oot. Ja sä oot pian vittu kuollut! Thank you.
Karitta! Vittu! Loppuko perkele! Hei, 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 hei! Tää ötökkä kävi mun päälle. Se oli itsepuolustusta. Ja kaiken se, mitä vittua te teette muuten mun maillani? Hei. Mitä vittua? Mitä? Mihin mä oon menossa? Mitä täällä tapahtuu? Mitä helvettiä? Ei helvetti. Ei voi olla totta. Ei helvetti. Missä mä oon? Mä haluan imaan! Mikä helvettiin siitä? Ja noi örkit yrittää tappaa mut! Mitä mä oon tehnyt teille?! 4 sinun on kumottava. 2 sinä olet kumonnut. 2 sinun tulee vielä kumon. En mä tapa enää yhtään ketään! Mä haluan himaa! Mä haluan kotiin nyt! Koti, jos sinä pääset, kun kumoat vielä 2, mikäli vielä haluat. Mä en suostu tappaa enää ketään! Mä haluan kotiin nyt! Voi vittu! Taas täällä! Oho! Käsä täällä! No niin!
Tää on ilmeisesti avaruusalus, joten mieti, kyllä sä tän nyt osaat. Come on, niin löydy. Missä on edes... Hyi vittu, mikä kurppa. Nyt katsotaan, minkä väristä verta teikäläistä löytyy. Jaa! Mitä helvettiä sä täällä teet? Tämä ruumis ei enää kuulu teidän televisiolähetyksistänne tutuille ihmisyksilöille nimeltä Jossu Mellillä. Otimme sen haltuumme, jotta saisimme tietää sinusta kaiken mahdollisen. Siis niinku, mitä te niinku musta haluatte sitten? Kysymys kuuluu, mitä sinä haluat? Se on ulos. Tällä hetkellä miljardit olennot, jotka ovat seuranneet elokuviasi ja tämän illan taistelua suorana lähetyksenä joka puolella ympäri galaksia, hurraavat vain sinulle. Eikö se ole juuri sitä, mitä sinä haluat? Ha ha ha!
näe bakom ram. En härlig livsäng i båten. Hatsa juhki tähdnet i mönor rittaa, vaatua kahavokkes kädet. Hänen on rumit lapseimit rovi. Vittuu mun laiturilta!